No niin, päivää. Meillä olisi noin 154 tämmöistä pihakiveystä, joka on paikoin sammaloitunutta, niin kuin kuvasta näkyy. Ja paikoin enemmän ja paikoin vähemmän täällä pohjoisen puolella sammaloitumista on enemmän tietysti, kun tänne ei aurinko paista ja sammal rehottaa, varsinkin tuolla muurin juurella sitä on paljon. 154 ja tässä tää nyt oikeastaan tuli kierrettyäkin koko kiveys, se päättyy tonne. Pesu ja huuhtelu ja joku sammaleen estoaine ja sitten uudelleen saumaus, niin sille kysyisin hintaa. Kiitos.